Jari Veisänen, Oona Sevenius ovat nyt sitten vierasjoukkue PK:lta tässä haastattelussa ja aloitetaan Oona sinusta. Mihin oikeastaan ottelu kaatui tänään? Mä en näin pelin jälkeen heti pysty nyt kyllä oikein sanomaan, että en mä voi sanoa, että se olisi ollut vain yksi osa-alue, mihin meidän peli kaatui. Me oltiin huonompi, ei siitä ei pääse mihinkään. Tässä täytyy varmaan tarkkaan katsoa peliä, että niinku, mitä tässä pitää nyt lähteä tekemään. Mutta kyllä meillä jäi niinku, tosi paljon parannettavaa niinku, siitä meidän omasta tasosta. Millainen lataus tähän otteluun oli noin ennakkoon PK:lta? Kova. Siis ainakin henkilökohtaisesti mulla on tosi kova lataus. Meillä on ollut 3 viikon pelitauko, niin kuin, että nyt kyllä mä oon ainakin odottanut koko ajan tätä peliä. Ja niin kuin, tietenkin niin kuin paikallisderby, niin kyllähän se tekee oman. Että kyllä mä oon tosi pettynyt tänään meidän päivän suoritukseen. Jari Väisänen, ottelun loppuun päin huomasi sen enemmänkin, että PK35 ei lähtenyt enää kontraamaan edes takaisin, ei tultu enää ylös tukemaan hyökkäyksiä, ei tultu enää puolustukseen tukemaan puolustusta. Oliko se vaan silkkaa väsymystä vai mistä tämä johtui? No varmaan väsymystäkin, ihan varmasti, mutta ei kyllä mun mielestä niin tämä peli kaatui tänään, niin semmoisia tilannenopeuksia, tilanteisiin reagoimisia ja tämän tyyppisiä. Tänään teemana oli päästä taklaustilanteisiin, niin aika vähän taklattiin oikeasti tänään. Että kyllä niin semmoista asiat, me oltiin niin niissä mun mielestä niin myöhässä. Niihin viittasitkin siihen, kun päästään tietylle alueelle, että onko tuki siellä vai onko pelattiin ihan alhaalla vai pelattiin väärin ratkaisuja, että meillä olisi ollut aika paljon hyviä paikkoja pelata linjan taakse eka puolella, tosi monta paikkaa, mutta ei pelattu sinne. Että liian paljon kuitenkin sitten kierrättiin palloa siinä, että ehkä se halu mennä eteenpäin niin puuttuu mun tänään. Okei. Pääsi tuolla lopussa tietysti, Veera tuli sieltä, toi hyvin juoksui sinne ja oli hyvin, muutama hyvä maalipaikka, onneksi saatiin toi yksi maali kuitenkin. Kiitos tässä vaiheessa ja turvallista kotimatkaa, sitä lyhyttä. Joo, kiitos. Kiitos. Ottelu on päättynyt tänään 6-1. Ihan yllättävä Vantaan derby. Maalilukema. Mitä aloitetaan Ronia sinusta. Yhden maalin teit tänään. Millä fiiliksillä tänään pelattiin ja huomasit, että lopusta oltiin myöskin hyvin vapautuneet. Joo, hyvällä fiiliksellä, että vihdoin saatiin tehty maaleja. Mäkin sain tehty ekan liigamaalin nyt tällä kaudella, että oli hyvä fiilis hengissä. Näki sen heti. Pade, selkeästi ehkä varmaan parhaimman pään 90, mitä tällä kaudella ollaan pelattu. Joo, kyllä se niin kuin, oli kyllä ilo katsoa ja tuli kyllä silmään jo tuolla kesken peli, että oli ihan loistavaa. Siis ekapuoli aika oli ihan ok, mutta sitten saatiin ihan loistavia läpisyyttä ja hienoa niin kuin, hyökkäyspäin pelaamista ja murtautumista, niitä oli tosi siisti katsoa. Mitä tästä otetaan opiksi ensi viikonlopun Suomen Cupin finaali? No samalla fiiliksellä varmaan lähdetään ja yhtä sanotaanko luovaa nyt sitä hyökkäyspelaamista ja totta kai sit puolustus pitää olla ihan raudanluja ja sen, mutta että Cupin peli on Cupin peli, mitä tässä voi tapahtua, että siinä on vähän eri fiilis siinä Cupin pelissä, mutta tämä oli hyvä alkusoitto sille. No niin, Suomen Cupin finaali siis 4. päivä lokakuuta kello 13 Myyrmäki stadion ja vielä annetaan Ronjalle siihen viimeiset sanat. Miksi kannattaa tulla Suomen Cupin finaaliin paikkaan? No, tiukka peli. Liigankin sarja kädet me ja Åland. Että varmasti on kova peli ja lähdetään hakemaan voittoa. No niin, kiitoksia. Hämin.